pari päivää on vierähtänyt ja nyt ollaan menossa Somoon, josta päästään lautalla yli Santanderiin. Muutama 5-60 kilometriä on tultu edellisestä päivityksestä ja meitä on kasvanut joukko tämmöiseksi neljän porsaan rivistöksi tänne maantien viereen. Aamulla lähdettiin Meruelosta käveleen kohti Somoa ja pysähdyttiin äsken tuossa Galitsaanossa kahvilla ja saatiin ehkä koko reissun huonointa asiakaspalvelua tähän mennessä, että Milja kysyi, että onko siellä pokadilloja, niin täti vastasi vaan, että tämä on leipomo eikä mikään kahvila. Nyt päästiin pois Santanderista ja tehtiin pieni loikka. Tosiaan tultiin tähän Comillaan, mistä sitten huomenna lähdetään jatkaan taas jalkaisin eteenpäin. Ja löydettiin semmoinen nöyrä pensioni, jossa on justiinsa tilaa parille sängylle ja jonkinlainen valo. Nimenomaan jonkinlainen, ei kauhean halpa, 30. Ei. Mutta täältä oli Alperkuja jo kiinni. Huomenna olisi väkisin edessä semmoinen likemmäs 30 päivä, koska niin. Seuraavia yöpaikkoja ei sitten ole enää niin, tässä tai, kauhean lähellä. Niin, tai siis 20 tai lähemmäs 30. Huomiseen.